siinä on pelto, siinä on tie. Pullia vetoi. Nyt löytyi oikea. Taas nähdään, onko se tää reitti. Jotenkin vähän tuntuu, että nyt ollaan kyllä hukas, mutta... Saa nähdä. Astetta tihempää. Niin, jopa sitä nyt innostuttiin sitä. Joo, kyllä me oikeaan paikkaan tultu. Siellä on luuhos. Yes. Rauhoitutaas vähän. Toivotaas tulee lipoosta. Täällä muistaa tulla kameran lisää pyykkiä välillä. Siihen mennään sitä lunta kuitenkin. Niin. Tää on kyllä aamusta mennä edellä, kun joutuu nää kaikki luvetti, mutta itseänsä päälle. Veden ylitystäkin tossa ja... Terve! Tää on ylimettäisesti sen käynnissä. Asfaltti on vielä keskellä, ei mitään. Selvä! Totta osuukin justiinsa tämän hirvimettästä tänne reitille. Perillä. Joo, moro. Joo, Anttikin vetää oikein. Kivi. Toisen hauska. Tulista vielä! Ootte kurattuasta vielä loppumetreen! Juu, oli tosiaan matkalla vähän niinku... Oli matkalla vähän niinku tota... Kilventäline sulanut. Lähtenyt pultit irti, niin on
nyt vilikusta sulannut suoraan läpitte. Tää oli tää niinku, nää oli sulannut, niin on vähän niinku vilikku sulannut ja änkäs on muovia, mutta ei muuta kuin uudet pultit kiinni ja lähdetään ottamaan uutta reissua. Joo, nyt on tosiaan eri reissu, eri kujeet, että mä ajattelin tehdä kahteen kahdesta eri reissusta niin yhden videon, niin tää on vähän niinku Enduro Adventures. Ja keli on mitä ihan mainioin. Aurinko tulee laskee jo pikkuhiljaa, mutta eiköhän me vielä kerätä hetken aikaa aurinkon aikana ajella. Oho, tää on pakollinen. Hyvä! Messä edeltä! Aika märän! Aika märän ohosta on tosiaan! Ui! Tässä on sitä kunnon enska! Kulles. Vähän kurraa päälle. Ai saatana. Sehän loppuu kuin seinään, se tie. Näyttääkö märjältä, mutta mennään koittaa. Saa huomata. Märkää on kyllä ainakin joo. Juu! Eiköhän me käännetä kuulkaas takasin. Mun meinaa sen verran märkää, että tässä on vaan kuljempaa.
lähtee kyllä jäähärille. Varmaan keittää. Käy ei sitä aika kuumana tämä vehe. Oi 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 oi. Sehän siihen. Mun meni. Siellä oli paine päällä. Juu! Morjes! Moro morjes, huomenta! Ui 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 ui. Liukkaat oksat on kyllä parhaat. Joo, semmonen reissu se oli. Tota niin. Mutta kun kotia matka käy. Kiitos sulle, että katsoit videon. Pistää kanavan tilaksi, jos haluat nähdä lisää tällaista. Ja ei muuta kuin moro vaan!